Ei! Meidän on näitä tehnyt silleen. Hemmetin kyläläiset. Musta tuntuu, että ne tappoo Popen, koska täällä on Satula enää jäljellä. Mulla just lähdössä liikenteeseen, niin Satula enää jäljellä. Saanko mä name tagin siitä takaisin? En. Name tagi on 22 emeraldia tai jotain vastaavaa. Eli tästä eteenpäin mä parkkeeraan hevosen eri puolelle aitaa. Koska mä silloin itse siinä yhdessä jaksossa, juus muistatte, niin kun mä menin sen hevosen kanssa tänne, ensin mä työnsin sen tonne niinku seinään sisään, niin se rupesi ottaa damakeen. Niin nää kyläläiset, kyläläisiä on ollut tuolla 2 tai 3 aina. Ja nyt ne on sitten tappanut Pope. Okei, eli siinä sitten sellainen intro tähän tämän päivän jaksoon. Ja se on sellainen juttu, että me ollaan Vither-tappelussa niin kuin oikeastaan yhtä juttua vailla, ja se on melonit. Meillä on kaikkea muuta, mitä siihen tarvitaan, siihen Instant Health Potioniin ja silleen, siis mitä meistä tarvitaan, Instant Healthia ja no en mä tiedä Fire Protectionin tai Fire Resistanceen mä varmaan laitan ainakin silleen, mutta tosiaan meillä on hyvä Bobby, meillä on hyvä miakka. Jos meillä olisi 64 emeraltia, onko meillä niin paljon? Ei. Niin me voitais ostaa se Sharpness 5 tähän miakkaan, mutta musta tuntuu, että se on ihan yhtä tyhjän kanssa. Ei mistä tarvita. Me voidaan ihan saman tien tehdä jotain muuta. Mutta mun pitää etsiä jungle. Täällä on satanut nyt 2 päivää putkeen. Se ei loppunut nukkumalla, vaikka sen yleensä, siis sen saa aina loppumaan nukkumalla, mutta tosiaan. Huonot uutiset äsken näitte eilisellä videolla, mutta nyt on hyviä uutisia. Kattokaa tätä otusta. Tää on vähän nopeampi. Tää myöskin hyppää ainakin 3 blokkia ylöspäin. Tää on selkeästi nopeampi kuin Poppe. Tätä on Poppe Junior. Tää on siitä samasta paikasta haettu. Mä niitä testailin, että mikä oli nopein, ja mä otin sen sitten. Mutta joo, meikäläinen lähtee etsiin junglea, että mä löytäis meloneita. Ja sellaista, niin palaillaan asiaan sitten lähempänä Vither-tappelua. Johan tässä on hetki jauhettukin, mutta ei täältä mitään junglea löydy, mutta tollanen löyty. Eli vesitemppeli, mutta tää on kyllä niin kaukana. Siis mä aion vielä itteni tämmösen umpikujaan, mistä ei hevosana pääse. Ei tässä olekaan mennyt kuin koko aamu. Mutta eiköhän se täältä jungla vielä löydy. Tässä on meinaa sen verran ollut Rupert Forest, että pikkuhiljaa sais ruveta olla jotain muutakin. Mutta tää on aika mukavaa vetää hevosella tää Rupert Forest siihen asti, kunnes tulee joku randomi rotko väliin. Niin, nyt on ainakin biomi vaihtuu, mutta jatketaan etsintöjä ja ihmetellään sitten taas, kun jotain löytyy. Jaaha! Sellaisia eläimiä. Kaikkea täältä löytyy. Ne on tappanut tänne tää lampaita, mutta sitten ne ei syö niitä lihoja. Eikä luita eikä mitään muutakaan. Eikö siis luita, eikä villoja, eikö siis mitään mä selitän, aivan se. Älä nyt putoo sinne, herra jumala. Lapio. Kaiva itsesi ylös täältä. Hyvä.
Mä en oikeesti siis, mä en tiedä onko tässä maailmassa ollenkaan jungleja missään. Koska tää on pelkkää tällaista, sitten tollasta ja Roofed Forestia. Sitten siinä oli yksi Extreme Hills, jossa oli ihan törkeästi gräveliä. Siis mä en oikeesti tiedä, onko täällä ollenkaan jungleja. Täällä on, siis tää on ensimmäinen Oceani, mitä mä oon löytänyt, ja nyt se niinku rajaa tätä vähän sen. Mä kierrän sitä rantaa täällä, niin... Mä laitoin render distanceen ylöspäin, ja tää on jostain syystä pätkii ihan järkyttävästi. Yritän edetä. Tää on niin, että oikeesti tuolla suunnassa ei oo yhtään mitään. Selvä. En mä tiedä, voitaisko me Witheri vastaan tapella ilman regenejä ja ilman instant healthia. Musta on, että jompikumpi pitää olla ja instant healthi on paljon helpompi. Niin... Ehkä se. Mutta ei se nyt yhtään sen helpommalta tullut, että ennen mä olisin varmaan löytänyt jo sen kastierinkin. Ja se olisi vaan jaksanut ammuskaa kasteja Netherissä, mutta tähän hommaan nyt lähettiin, niin lähdetään nyt sitten. Kyllä me kuitenkin tarvitaan niitä meloneita myöhemmin. Mitä silleen? Missä me nyt ollaan? Me ollaan niinku 3500. Tää pätkiminen, tää on ihan älytöntä. Tää on sama vaikka mä en tallenna. Mitä? Näettekö? Jees! Jungle saakeli. Koitas nyt liikkua oikeesti. Tää on, hevoset näköjään on tällaisia. Koska muuten mulla on ihan solidi 60 fps. Mä oon rajoittanut sen tohon 60 fps, kun näyttö ei sen enempää tuen. Koitetaas nyt mennä sitten jostain välistä. Tää on ihan mahdotonta. Hevoset on niin OP, kun ne on niin ylivoimaisen nopeita, mutta... Sitten kun ne on näin bugisia. Ei, tässä ei ole niinku mitään järkeä. Tälleen kun mun pitäisi mennä sitten takaisinkin vielä. No niin, nyt ne melonit talteen sieltä jostain ja hyppä! Jes! Uhu! Nyt rupes konekin huutaa, niin kai se tää junglen kehittäminen, niin se on niin vaikeeta. Nyt otetaan täältä... Tota no, laitetaan Poppe GR parkkiin ja... Ei, mene nyt sinne. Älä viki sen vastaan. No niin. Sitten muistetaan, että me jätettiin se toho. Sitten käydään etsimässä täältä koko beansseja, meloneita ja junglepuun saplingi. Otetaan tosta muuten yksi tommonen pieni junglepuu matalaksi tässä. Tuon meidän hevoisen lähellä, niin... Voitais saada tästä sillä aikaa saplingia, kun käydään ne kaikki muut etsimässä. Tuossa on jossain se. Täältä meinaa käveleminen pois, niin ei. Not gonna happen. Koko pinssejä saa mistä tahansa puusta, mutta niitä halusin vain niitä meloneita. Come on! Ei ne voi olla kovin kaukana piilossa. Eiks mä nyt takaisin sinne hevoselle tämän todennäköisesti? Juu. Onko täällä Nudding's Chaplin, koska siis tää on niin huonoja nää junglepuut, että niistä ei saa saplingeja ikinä. Jahas, sit täällä on vielä kavereitakin. Joo, olisiko täällä jungletemppeli sitten jossain? Sekään ei hirveästi kiinnosta. Mua kiinnostaa nyt se meloni. Mä haluan sen Witherin tapella tänään.
Mä otin kyllä nuo koordinaatit ylös, koska mulla oli tää tallennus päällä tässä, kun mä laitoin ton parkkiin ton hevosen. Se nyt ei sinänsä ole niin suuri ongelma. Kyllä mä sen löydän, mutta se, että löydänkö mä nyt niitä meloneita jostain. Mistä pitää olla näin vaikeaa? Mä en tiedä yhtään missä niitä normaalisti niinku spawnaa. Jungleissahan ne kai on. Näin minä käsitin. Ja tässä on taas wikiä luettu, kun on ihmetelty, että mistä löytyy jungle ja mistä löytyy meloni. Ja... Siinä! Oletko siinä ainut? Eikä mulla ole Silk Touchia edes mukaan. 4. Come on. Okei, se riittää. Se riittää aivan hyvin. Mene nyt siitä ylös. Hyvä. No niin, sitten varmaan toiset puoli päivää menee siihen, että mennään takaisin. Otetaan toikin mukaan tästä. Hyvä. Toiset puoli päivää menee siihen, että me löydetään takaisin täältä. Otetaan koordinaatit ylös. About 3000 ja 4000. Ja sitten... Eikä yö tuli. Ai! Mulla taitaa olla itse asiassa nää mun tykkiarmorit päälläkin tällä hetkellä. Ei kun ei ole. Mä tapoin Witherskeletoneja tuolla, niin mä otin sen chestplatein pois, joka oli vähän turhan kallis siihen hommaan. Mennään yö tulee kanssa. Päästäisikö me tosta jostain yli ylös? Ei. Vittu! Ylös sieltä! Eli on varaa jäädä tänne veteen yöksi. Jäädään tähän yöksi. Älä mene mihinkään nyt! Hei, mä menen uimaan! Noni, mihin päin? Mennään ainakin X:ssä suurempaan, mutta lähinkö nyt joo Z:n aikaan? Z:n mukaan ainakin oikeaan suuntaan mennään. Eli tonne. Joo. Huhu, olipa vaikea homma. Täälläkin on näköjään paljon hevosia. Muulin mä vaan haluaisin, kun siihen saisi chestin. Se on aika hieno. Lisää inventoritilaa periaatteessa ja käytännössä ja käytännön periaatteessa. Mutta hei, palaillaan asiaa sitten, kun meikäläinen on takaisin siellä kotipaikalla, niin ei tuhlata enempää aikaa ja päästään tappeleen se Witheri vielä tänään. Tässä on varmaan siis viikko tullut taas kirjeltä ympäriinsä ja päästiin tänne. Löydettiin takaisin meidän vanhalle beissille, kun siis joka puolella on nyt niinku Oceania. Yleensä sitä ei löydä mistään, mutta kun mä menin ensin sinne niinku X-koordinaattia jonnekin 3000 ja sitten rupesin etsiin siellä. Ja sitten takas tullessa mä taas tein niin, että mä laitoin ensin Z:n kohdalleen. Ei vaan siis ensin X:n kohdalleen ja sitten Z:n. Niin sieltä tuli Oceania ja sitten mä jouduin kiertämään monesta paikkaa tälleen, mutta nyt löytyi kuitenkin. Tiedetään missä ollaan. Hienoa. Seurataan Torchea niinku vanhaan kunnon aikaan filmin joskus. Creeperin reijät on vielä jäljellä. Kaikki on vielä jäljellä. Tää on just niinku sellainen mihin me jätettiin se. No ei niitä aikoja. Mitä hittoa. Okei. Yritin mennä shiftillä siihen. Katsoa, mitä siellä on reunalla. Ai niin, mä olin hevosen sellaista. Upsis. Hyvä, ettei mennyt Poppe Junior sinne sitten. Mutta joo. Mä en tiedä yhtään paljon tässä on tätä materiaalia tullut, mutta... Veikkaan, että me tehdään niin, että me tapellaan se Witheri joka tapauksessa tänään. Ihan sama, kuinka pitkä tästä videosta tulee.
Tuo näkyy meidän base jo hieman. Tässä menee varmaan hetki, mä rakennan siihen jonkinlaisen farmin näille meloneille sinne meidän kellariin ja sitten teen vähän potioneita ja sellaista ja sen jälkeen ruvetaan ihmettelee, että missä me tapellaan Stritheria. Eli palaillaan asiaan taas hetken kuluttua. Jees, muutama tunti taas kulunut. Tuli tuossa välissä tehty jotain muuta. Tässä on tää meidän farmi. Tää on vaan kaikkein yksinkertaisin, mitä mä kehitin. Eli ihan samanlainen kuin toi Netherwart farmi, mutta meillä ei tosiaan ole kuin 3 seedia ja sit toi yksi, mistä tehdään nyt ei glisterin meloni. Eli mä oon laittanut sinne valo. Onks tossa tarpeeksi valo? Ei välttämättä. On täällä kyllä valo ihan tarpeeksi. Juju, nyt asiaan. Nyt topellaan Witheria vastaan. Mä sain ne jotkut aika yberit armorit. Hetkinen, miten toi? Harvemmin on näin kirkkaana päivänä kuvannut, niin toi webbikameran meikäläisen naama on ihan ylivalottunut. Se on varmaan itse asiassa palannut puhki jo. Mä tein tosiaan ensin yhdet armorit tossa. One second. Noin. Komeet metelit tuolista, joka on täysin ehjä. Yhden chestplatein. Ja se on toi. Se on Torns 2 ja tää on Torns 3, eiks vaan? Tässä on 130 hittiä jäljellä. Eli siis paljon se nyt on tuossa palkissa. Kyllä mä luulen, että me tolla pärjätään Witheria vastaan. Eli me laitetaan toi päälle, mikä tuolla nyt on. Sitten meillä nämä, muuten nämä armorit on sitten Protection 3 ja Protection 4 ja Protection 4. Mutta joo, kyllä, mennään asiaan. Yksi tollanen. Tiuu, sitten. Mistä mä sanoin? Tuolta. Noin. Sitten. Tuo. Yksi gibale netervarttia. 2 pulloa. Come on, pitäis mä tän lisää pulloa. Okei, mä oon ostanut noita villageria, niin paljon lasia, että meillä kyllä lasia on. Juu, tuosta. Sitten me tarvitaan taas se vesiallas tähän. Ensin Aquart-potion ja tollakin. Sitten me tarvitaan muuten sen Glistering Melonin jälkeen vielä yksi gibale tätä tavaraa, koska me halutaan Healing Potion 2. Eli kun toi on tosta mennyt, niin sit työdään toi sinne. Saadaan toivottavasti Instant Healing Potion. Ja sitten me saadaan Instant Healing 2. Pärjätäänkö me yhdellä omenalla? Tarvitaanko me Notch Apple? Vai pärjätäänkö me niinku ihan normi? Tehdään normi omena. Kyllä me sillä selvitään. Me voidaan tulla hakemaan sitten uudet armorit ja kaikki jotain. Me mennään sinne autiomaahan, joka on mesan vieressä. Jätetään kaikki turha tänne ja sitten tonne tollanen
Instant Health, juu. Tällä saa Instant Health kakkosen. Okei, tyhjennelläs inventoria sitten, koska me ei haluta mukaan yhtään mitään ylimääräistä. Emme varmaan oteta hevostakaan mukaan. Siis siihen niin kuin edes portaalin pieneen en mennyt sitä tappeluun ottamassa missään tapauksessa, mutta... Tuonne. Toi sitten tuolla, ei. Se on stäkki täys, joten se on... Mitä? Kyllähän tää vähän jännittää jo. Etkö sinäkään mahu sinne? Mene pois sitten. Tuollaisia tarvi. Nyt meillä pitäisi olla täällä Instant Health 2. Me tarvitaan näitä varmaan pari. Kauan tää omena kestää? Ei montaa sekuntia. Pari Instant Healthia tuohon baarille ja... Me tarvitaan jotain blokkeja, jos me jostain syystä... Jotain, en tiedä. Noin, blokit tohon sitten. Koska mä nyt laitan toi. Mitäs mä voin laittaa kokonaan tonne. Sitten laitan potionit tohon. Tarvitaanko me vettä johonkin? Ja me halutaan toikin, koska siellä on niitä laavapuketteja kuitenkin. 8 minuuttia. Voidaan vetästä toi ennen kuin aloitetaan se tappelu. Siellä ei ole siellä mesassa yhtään valoita. Otetaan nyt tortseen mukaan kuitenkin. Toi on hyvässä kunnossa, toi on hyvässä kunnossa. En mä tiedä, tarvitaanko meillä hiilinpotioita, että ne on paljon. Voi olla. No niin, nyt meillä on Protection 4 ja Turms 3. Myös chestplateissa. Mitä muuta me tarvitaan? Tollaset. Tollaset. Ei saa oikein kuin jännittää. Ei, me tarvitaan enemmän noita. Eikö tarvita? Tarvitaan 4. Eikö se ole 4? Tapellaanko tässä? Kuuluisi jotenkin asia. Okei. Okei, meillä on ruokaa, meillä on aseita, meillä on hyvät armorit, meillä on potioneita. What could possibly go wrong? Kyssäri nyt tästä. Suunnataan sinne mesalle ja palataan asiaan jälleen siellä. Okei. Eli siis yksi mikä unohtui oli tietysti toi maito, mutta ei me sitä mennä hakemaan. Mä vaan laitan tän ton sängyn. Sen takia, että jos me jossain vaiheessa halutaankin yhtäkkiä nukkua täällä, niin me juostaan tänne hirveätä vauhtia ja toivotaan, ettei täällä ehdi spawnaamaan ketään sillä aikaa ja sitten ehditään nukkua ennen kuin kukaan hyökkää meidän kimppuun. Yritetään mennä vähän kauemmas tänne silleen, että jos me joudutaan hyökkäämään tänne uudestaan, jos me siis hävitään sille tässä alkuun, niin siis sehän, me ollaan täällä ihan miljoonan blokin päässä siis siitä, niin kuin meidän koti on. Eli siis se ei tule missään tapauksessa tulemaan meidän kotiin takaisin, tai se ei tule hyökkäämään sinne, vaan se pyörii täällä, ja sitten jos emme nyt sille pärjätä, niin me voidaan joskus käydä sen kimppuun sitten myöhemmin paremmilla armoreilla. Käydä vielä nukkumassa, koska me nyt vaan käydään.
Ei, ei. Meillä on siis maitoa mukana. Se ei ole välttämättä, se ei ole ratkaisevaa tässä hommassa se, että on maitoa, vaan se on se, että sitten niin kuin voi kuolla siihen sen jälkeen oikeastaan. Harvemmin siihen kuolee siihen viter-efektiin niin kesken tappelun, koska sen, ei se loppujen lopuksi mitään ihan älyttömiä vaadi se tappelu. Mutta sitten kun siinä ottaa niitä hittejä, jos armorit hajoaa tai jotain vastaavaa, niin se on sitten eri asia. Mennään tuonne vähän matkan päähän. No, mulla nyt kaikki on. Kukaan ei huomaa yhtään, että mua jännittää. Ensimmäinen Wither ikinä. Ender Dragonin mä oon tappanut kusettamalla. Noin. Mutta toisaalta me ei ole vielä löydetty siis se Strongholdia ja me ei ole etittykään sitä. Mutta se on todennäköisesti sitten huominen jakso tai jotain, jos me täällä voitetaan. Siis jos me täällä hävitään, niin sittenhän mun täytyy miettiä asioita ihan uudestaan. Eli mä oon miettinyt sellaista, että aloittaisi ton englanninkielisen Let's Playn. Koska mulle tosiaan näyttökertoja ei ole yhtään ja mä teen tätä niinku katsojille. Siis siinä ohessa, että mulla itselläni olisi jotain päämääräistä tekemistä, niin mä ajattelin, että mä voisin aloittaa englanninkielisen sarjan samalla lailla kuin mä aloitin tän. Mutta silleen, että tää pysyisi niin kuin edelleen tää suomen kielen niin kuin ohjelmassa. Mutta koska tän yhden videon tekemiseen tässä maailmassa tarvii koko aika enemmän aikaa, niin se menisi ehkä siihen, että tulisi ehkä kaksi videoa, yksi video viikossa tätä suomenkielistä ja sitten englanniksi useampi alkuun, kunnes sitten se saavuttaa taas semmoisen rajan, että siinä menee älyttömästi aikaa yhden jakson tekemiseen. Mutta missä täällä nyt olisi hyvä paikka? Tuossa olisi ainakin tasasta jonkun verran, mutta onko sielläkin jotain luolia heti alla? Pitäisikö lyödä tähän se pystyy? Mitä tuolla on? Ei mitään älyttömän pahaa. Joo. Kyllä me laitetaan se tähän näin. Ei täällä näytä olevan mitään niitä laavajuttuja, mutta kyllä niitä vaan tuolta maanalta löytyy. Eli kyllä mä tuon vetäsen ton Instant Healthin tässä. Ei vaan siis Fire Resistancen. Me halutaan blokkeja hotbarille, eiks vaan? Mä juon ton nyt. Otetaan tosta ruuat. Otetaan toi tonne, otetaan noi tohon. Lähdössä, että me voitettiin sen. Holy shit! Sydän hakkaa varmaan 200. Saatimme tähti. Tää oli helpompi kuin mä luulin. Hitto noussyke. Tää oli paljon helpompi kuin mä luulin. Meidän armorit on aivan hullun hyvät. Kuollaankohan me tähän nyt kuitenkin? Ei. Se loppuu. It's all over.
By my calculation, we won the championship by 1 point. Huhhuh. Ei tarvinnut syödä tuota kämäomenaakaan. Mutta tästä opimme, että Vitther ei ole paha vastustaja. Jos me saadaan kunnon farmi kasteille, eli siis kultafarmi, jos spawnaa kasteja, niin me saadaan regeni vielä tähän lisäksi, niin silloin me ollaan vahvoilla. Me ei oteta tosta damagea juuri ollenkaan siinä. Mutta nyt meillä on beaconi, tai siis mahdollisuus tehdä beaconi. Meillä ei ole vielä beaconia valmiina, meillä ei ole myöskään blokkeja. On meillä on kyllä rautaa ihan saakelisti, että eiköhän me nyt lyödä täystehoinen beaconi pystyy. Ja silleen, mutta se oli hieno tappelu. Huhhuh. En edes harjoitellut missään. Oon mä siis videota nähnyt, että ei se niin vaikea ole, mutta kun mä en osu edes creeperiin miekalla. Enkä bovilla. Tosikin mä oon muun monta sataa kutia ohi ensin. Mutta joo. Huhhuh. Se oli hauskaa. Se oli hauskaa, kyllä. Laitetaan Vitther farmi vähän parempaan kuntoon joskus, niin saadaan vähän enemmän tuommoista tappelua. Petho on tappeli 15 Vitheria vastaan samaan aikaan. Se on niin hämmentävä äijä ja sillä on niin ylivoimaiset armorit, että ei se mitään. Sillä on kai muuten samanlaiset armorit kuin mulla, mutta sillä on myöskin kengä Protection 4. Ja mullahan on Protection 4 kirjoja, toisiaan mä tarvittaessa saanut. On mulla tossa noita emeraldeja sen verran, että mä olisin voinut ostaa, kun se maksaa 15 Protection 4, niin mä olisin voinut ihan hyvin ostaa niitä sitten. Ja jos olisi hävitty, niin olisin vaan tehnyt uudet armorit ja hyödynnyt sitten takaisin. Protection 4 on niin ylivoimainen, että huhhuh. Mä mietin, että mihin me tehtäis se piikkoni. Niin. Me varmaan väännetään se vaan siihen sinne otetaan 50 blokkiin tuosta kotitalosta pois. Silleen, että se on just siinä kotitalon ulkopuolella. Siinä on se 50 blokkiä, ettei siellä sisällä ole sitä speed-kakkosta, koska mä en tykkää siitä. Field of view muuttuu siinä silleen. Se otetaan tästä näin niinku 50 blokkia, mihin heitetään se piikko, niin että se alkaisi tästä näin. Ja sitten heitetään jonnekin tonne kylän nurkalle tai johonkin se pystyy. Ja laitetaan siihen joku hieno. Mulla on musta ja valkoista väriainetta, että me voidaan laittaa musta tai valkoinen tai harmaa toi. Ei kun itse asiassa se muuttuu sen viimeisimmän mukaan varmaan. Ei se sekoita niitä värejä, en tiedä. Mutta kuitenkin. Laitetaan beaconi pystyyn, mä hautaan sen tonne maan sisään sen rautakasan ja katsellaan sitten, lyödään yhdessä se pystyyn. Jes. Hehe. No niin, vihdoinkin. Kylläpä kesti kauan saada tarpeeksi tavaraa kasaan. Tehdään nyt se beaconi valmiiksi ja laitetaan sinne jotain järkevää pyörimään, niin tuolla. Niin. Toivottavasti se menee näin. Jes. Sitten me tarvitaan yksi gibale jotain. Mitä mä haluan laittaa sinne? Kaikkea on niin vähän nykyään. Yksi gibale rautaa. Sitten me tarvitaan värjätty lasi. Tuolla. Pystyyks? Miten nää toimii? Ei mitään havaintoa. Wow. Jes. Hyvä sana. Otetaan kaikki. Noni. Ding.
Meillä on siis täystehoinen viikko, niin jossa on 4 kerrosta, eli siis 3x3 ja 5x5 ja 7x7 ja 9x9. Toivottavasti. Kaikki muu on rautaa, paitsi tämä päällimmäinen kerros näyttää tältä. Tähän tulee piikkoni, niin sen päälle tulee... Ei, ei tule, vaan toi. Niin. Se on musta piikkoni. Okei, ja sitten... Sitten meidän pitää laittaa tonne tollanen. Sitten meidän pitää ottaa tosta tollanen ja tonne. Speed 2. Miksei meillä on mukana tota blokkeja. Jep. Tosta. Ja mä lasken tämän paikan nyt silleen, että se olisi koko tämän kylän alueella, mutta ei tulisi tonne meidän taloon. Kokeillaan nyt sitä sitten. Koko kylän alueella se varmaan on, koska se on niin lähellä. Mä tuun täällä kuitenkin viettää niin paljon aikaa, että mä en tykkää, että se loppuu kesken. Loppuuko se täällä? Ei, ei vielä. Vähän uudistuu täälläkin nurkassa. Loistavaa. Eli meillä on koko kylän alueella on Speed 2. Mutta sen pitäisi olla niin, eli kun se on 50 blokkia se range, millä se toimii, sen pitäisi olla nyt niin, että se ei tuolla meidän, se ei meidän kotiin asti tulisi. Vaan sen pitäisi loppua tohon suoraan niin kuin tähän. Vielä uudistuu. Tässä jossain menee raja. Noin. Eli tarkoitus on jossain vaiheessa totta kai kaikki alueet vetää vuorata tollasella. Enhän mä saa sitä tässä. Saan. No. Ei mahu mitään. Se raja menee jotenkin typerästi nyt tossa. Mutta joka tapauksessa se on toiminnassa. Siinä oli hirveä duuni kaivaa jostain tätä tavaraa. En, siis loppujen lopuksi me ei tarvinnut juuri mitään louhia, vaan siis kaikki mitä mä kävin tuolta maan alta hakemassa, niin meni vaan uuniin ja sitten sit mä etin jostain chesteistä, niin löytyi. Mutta siinä tämänpäiväinen jakso aika paljon asiaa ja ei minkäänlaista havaintoa, että kuinka paljon tuli tehtyä ja mitä, mutta kiitos joka tapauksessa, että katsoitte videon ja tulkaa mukaan ensi kerralla ja silleen. Kohta tapetaan Ender Dragonia silleen, että siinä kohtaahan tämä olisi periaatteessa loppu tämä sarja, mutta ei käytännössä. Eli tämä jatkuu ja noin. Mutta se on tältä erää aika pitkälti. Morjens!